No niin, minkälainen lähti vähän ulkoilemaan tässä pikkusen ja vähän juossut tossa ja... Joo, kattokaas. Mä en tiedä näkyykö se tässä ulkona nytte. Mulla on tää nyt tää yksi uusi takki päällä, mikä tuli hommattua. Yksi juttu, kattokaas. Mä en tiedä saatteko te näkyy sen, kun täällä on valosta. On tää hanska pois kädestä. Pystyy koskettaa näyttöä. Niin kattokaas nuudesta. Sain VT:ltä. Se oli homman, osti semmosen NHL, ei kun tuon NHL munan, suklaamunan. Niin sai tällaisen sormuksen sieltä. Mut se ei itse pysty käyttämään sitä, niin sanotaan sen meikäläiselle. Kiitos vaan nyt VT:lle tällaisesta sormuksen lahjoituksesta. Meikäläinen sitä käyttää. Sitten meikäläinen sitä käyttää. Oho! Siinä menikin toinen juna justiin kun lähdin ulkoilemaan. Tämmöstä, mutta täällä sitä ulkoillaan vähän se jo. On niin mahtava ilma, kun aurinko paistaa sieltä mahtavasti. Ja meikäläisen arska päässä, ettei auringon valo pääsi häikin, kun kattelee tällainen. Ja hieno päivä, ulkoilkaa. Meikäläiselläkin 5/5 ulkoilu. Täytyy käydä postipaketti hakemassa ja sitä pitää käydä postissa. Ja toivottavasti huomenna imuri toimii. Kun täytyisi imasta pöly pois, niin toivottavasti pölyimuri toimii, kun mä siinä ihan rauhallisesti imuroin. En pidä mitään kiirettä. Vaikka menis koko lauantai imuroidessa tai siivouksessa, niin mä en pidä mitään kiirettä. Mä siivoilen ihan rauhassa. Heräilen sitten, kun heräilen ja alan siivoilla ja sitten kun alan siivoilen, enkä pidä mitään kiirettä siivouksen suhteen. Valvon sen, mitä valvon tänään ja menen nukkumaan sen, mitä menen nukkumaan. Ja herään sen, mitä herään ja sitten alan sitten, kun on heräinyt, niin jo on aamukahvit, niin alan sitten siivoilemaan, vaikka kello olisi 2 tai 3, kun mä alan siivoilemaan. Tai mitä nyt se kello sitten on, kun mä alan siivoilemaan, niin mä en pidä mitään kiirettä mä en pidä siivouksesta sitten huomenna, enkä tänään sitten. Tänäänkin saa valvoa siihen malliin, että lähtee. Että ei se mitään, valvotaan se, mitä valvotaan, ja nukutaan se, mitä nukutaan, ja sitten siivoillaan sen. Sitten kun on herätty, niin sitten siivoillaan se, mitä siivoillaan. Ja ei pidetä mitään kiirettä siivouksesta, ei mitään aikatauluja. Hieno ilma täällä. Voi pojat, te ette tietää, kun voi pojat ja tytöt, minkälainen ilma täällä on. Ulkoilkaa. Huhhuu. Ja vielä kerran huhhuu. Ei tässä sen kummempaa. 5/5 päivä tänään ja nyt tuli katsottua se Budmenser ja Teresa Hill. Banaanisaari vai mikä hittokan, niin se tuli katsottua. Mä justiin lukasin Wikipediasta, niin se Budmenser on jo kuollut. Se on poistunut pois. Teresa Hill elää vielä. Ja niiden oikeat nimet ei ole mikään Budmenser ja Teresa Hill. Ne on vaan niiden niin kuin noi roolinimet tai näyttelijänimet. Kun on niin ihmeelliset nimet, niin on muuten oikeasti, niin ei vittis niiden. Se on hyvä, että ne otti tällaiset niin kuin näyttelijänimet. Mutta ei meikäläisellä sen kummempaa. Katsellaan ja näkyillään taas, miten tää perjantai tästä etenee. Ei muuta kuin mukavaa auringollista perjantaita kaikille ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä.